No niin, se on reissu polkastu ja melottu käyntiin. Ihan hetki sitten saavuin tähän Onkimaanjärven toiselle laavulle ja kattelin ensin tuosta kännykästä, että onko tuo ruohikkopalon varoitus voimassa. Ei ollut enää, niin uskalsin pienet tulet tähän sitten lähteä tekemään. Saa vähän sapuskaa sisäänsä, että jaksaa jatkaa retkeä. Kyllä aika mainiolla ilmalla taas saan retkeni aloittaa. Ai. Oli aika uskomaton tulla tuonne Onkimaanjärven toiseen laitaan sinne ensimmäiselle laavulle, mistä mä lähdin liikkeelle. Likityylijärvi. Se on aika erikoista ollut tänä keväänä, ettei tuule. Oli lepponen meloskella menemään. Tästä se nyt lähti sitten 3-4 yön retki käyntiin. Jätettiin vähän pelivaraa jälleen kerran. En halua niin täsmällisesti päivien päätepysäkkejä päättää, niin voi mennä vähän enemmän fiiliksen mukaan. Et viimeistään maanantaina, kun itsensä löytää Karkkilasta. Niin tästä kun mä pääsen fillarin päälle, niin mä polkasen tonne Liesjärven toiseen laitaan. Käyn siinä vähän metsäkeskuksella vähän vanhaa metsää mahdollisesti tutkailemassa ja sitten hyppään taas raftin päälle ja lähden Turpoonjokeen ylöspäin meloskelemaan Kievarin kirnulle. Siellä olisi tarkoitus sitten eka yö viettää ja vähän tutustua niihin tiluksiin. Ja sitten kun sieltä heräilen, niin suuntaan itteni Tammelaan. Ja sitten Tammelasta suuntaan takaisin Karkkilaan päin Kaartjärven laitamille, josta sitten meloskelen kohti Puneliaa. Siinä joutuu vähän nousemaan maihin vähäksi aikaa, että ei pääse ihan meloskelemaan suoraan. Ja sitten
Puneliaa pitkin takaisin Karkkilaan päin. Sitten lähtee joku joen pahan, laskeutuu alaspäin. Niin katsotaan kuinka pitkälle sitä päästään ennen kuin tarvii maihin itsensä lyödä. Siinä oli karkeasti tämän reissun suunnitelma. Joten pysyhän tarakalla ja katsotaan miltä luonto tänä keväänä näyttää. Nyt syömään, hirveä nälkä. Eli palataan polun päältä. Se on moro. Nyt pääsikin fillaripäiväkirja sitten Kievarin kirnuun. Aika spesiaali hommalla lähtee. Meikä mandoliini saa kirnuburgeri. Mitä tulee kirnuburgeriin? Sitten tulee rostovaisti,
rauhoitettua kossun niskaa. Tää kestää semmosen vuorokauden tää prosessi, että se tulee tähän kuntoon. Sitten tulee pekonia. Leipäjuustoa. Tomaattia. Sitten siihen tulee muuta juustoa. Ananas tulee siihen. Ananas rengasee kokonaan. Se olisi siinä. Syöntiä vai? Ja ei kun syömään. Kas hyvää iltaa. Se on aurinko laskeutunut tovi sitten. Alkaa ole aika pimiää. Mut joo. Aikasmoinen seikkailun täyteinen päivä taas takana. Turpojokea pitkin meloskeli ja tänne Kievarin kirnulle asti. Tossa on semmonen pato, niin tarvi nostaa räfti fillareineen ylös vedestä ja kävin vähän kolkuttelee kirnun oveen ja sieltähän isäntä olikin paikalla. Oli oikein mukava pikkuinen juttutuokio ja sen päätteeksi ukko teki mulle vielä burgeri. Kirnupurgerin. Kyllä oli aika törkeä hyvä. Ja lähti nälkä. Kyllä sitä ihmeesti nälkä oli tullutkin, kun 9 tuntia ulkona ollut. Ja siellä Onkimaanjärven jälkeen, kun sen meloin läpi, niin siellä söin yhden pussiruuan. Ja siitä olikin sitten 6 tuntia liki ruuatta. Toki siinä jotain välipalakson pähkinää heittänyt, mutta oli nälkä. Sitten sain lämmittää vielä saunan tossa ja nyt sitten löylyjen jälkeen tässä valmiissa riippumattoleirissä. Tovi kuunnellaan joen lirinää. Ja sit ei muuta kuin pehkuihin. Saas nähdä, mitä huominen tuo tullessa. Tää oli kyllä huikea päivä taas. Ei muuta kuin hyvää yötä. Jatketaan huomenna. Se on moro. Kas huomenta. Ai. Aukeapas taas päivä aurinkoisena. Aamulla oli pikkasen viileä, kun tuossa kävi yrittämässä vähän visua saada tuosta joesta. Kievarin kirnusta saa tuohon koskeen lupia. Mutta en mä siinä kauan malttanut olla. Ei oltu ihan kalastamaan lähdettä. Pitää kokeilla uudestaan sit tuolta järven päällä, että pääsee vaikka vetämään. Sitten vähän vauhua perässä, jos kävis parempi kaksi. Mutta nyt sitten aamupalalla tulistellaan pikkasen aikaa. Keitetään kahvit ja tehdään munakasia. Pakataan kamat ja käydään sanoo Kievarin isännälle kiitokset ja jatketaan matkaa Turpojokeen pitkin kohti Tammelaa. Palataan joen päälle. Siitä se lähti sitten. Toinen melontapäivä käyntiin. Kievarin kirnu jääköytoksi. Ei todellakaan jäänyt viimeiseksi vierailuksi tonkaan. Olipas siinä mukava yrittäjäpariskunta. Hienoja tarinoita. Mutta ne teidän pitää mennä itse sinne kuuntelemaan. Joo. Tulee lämmin päivä. Mukava aurinkoinen ilma. Tuuli on noussut jonkun verran, mutta aika paljonkin eilisestä, kun eilen oli niin pirun tyyni. Et saa nähdä, kun tonne Kuivajärvelle asti pääsen.
kummonen aallokko siellä järvellä käy. Ei lähtenyt telkkä siitä pyytöstä. Joskus Kirppikseltä löysin tämmöset Neofreemin lasten kengänsuojaukset. Otin ja tein niistä. Tämmöset suojat. Suojaa tosi hyvin tuulelta ja vedeltä myös. Tässä on muutama kilometri livuskeltavaa Tammelan Kuivajärvelle ja katsotaan, nähtäisikö me saukkoa. Yes. Jatketaan joen päälle. Pääskysiä. Niin. Pääskysestä ei päivääkään. No niin, tämä on ensimmäinen päivä toukokuuta. Ei nyt ihan kesäksi vielä voi haukkua, mutta aika hauska sisääntulo Kuivajärvellä. Pääskysiä lentelee tossa järven päällä toistakin. Turpojoki melottuu. Näistä myötätuulessa saadaan jatkaa sitten matkaa eteenpäin. Vois voinut kuvitella, että olisi käynyt isompikin aalto. Sen verran tuonne joen uomaankin välillä toi tuuli kävi. Pääskyset lähentelee. Niin. Ois voinut kuvitella, että täällä kävisi isompikin tuuli nyt. Koska nyt sais tuulla. Auttais tän purkin eteenpäin menemistä ihan huolella. Jees. Mutta joo. Jos sitä pysähtyisi jos sitä pysähtyisi sitten evästelemään tohon Saaren kansanpuiston laavulle. Joten nähdään siellä. Nousan se aalto tännekin, kun vähän keskemmälle järveen päästiin. Ollaan aaltojen ratsastajia. Matka se sen kun vaan jatkuu. Tuli viime hetken suunnitelmien muutos. Sain tossa tutulta kuulla, että tossa Vohlesaaressa olisi laavu. Mä meloskelin tosta Saaren kansanpuisto ohi ja siinä jokainen tulipaikka näytti olevan niin turvoksissa, että menin suosiolla niistä ohi ja annoin toisten olla rauhassa. Ja toki tässä itsekin etsii niitä rauhallisia paikkoja. Niin mä otan nyt suunnaksi ton Vohlesaaren ja menen sinne evästämään. Sittenhän me ollaankin jo ihan Tammelan hujakoilla. Tuolla vastarannalla näkyy tommonen veneranta, niin sen mä otan sit evästyksen jälkeen suunnassa. Ai. Alkaa vähän nälkä kurniin, joten nyt saarta kohden. Noniin, tänne päästiin. Likikuivana. Ai saakeli, katos. Tulin tohon rantaan, niin
kellahti laukku veteen. Sitten katsotaan vahingot. Joo. Tässä nyt evästauko. Ja kamojen kuljetusta. Jota ei ainakaan tehdä vessapaperilla. Jes. Rapattessa roisku. No niin. Nyt on vatta täynnä ja matka jatkuu. Yksi syy kanssa, että miksi tulin tähän saarella käymään, on se, että tässä saaren takana on sen niminen paikka kuin Jaskankari. Tuollahan toi kivi näyttää töröttävän. En tiedä mistä on paikka nimensä saanut. Onko siinä joskus ollut joku jaska, joka on muutaman kerran vetänyt karille. Samalle karille. Sen verran on kova tää aallokko, niin jätetään karin rauhaa, ettei käydä räftiin puhkumassa siinä. Mutta voisinhan mä tästä kameran kääntää, jos se jaksais tohon näyttää. Jaskankari. Jatketaan. Veneen rantaa kohdaksi. Jaskan eväät. Oi oi. Katsotaan mitä eväitä mulla on jätetty tänne. Vappuherkut. Miten ollakaan makkaraa, eräjormaa ja sinappia. Kyllä näin eväitä. Mitäs muuta täällä on? Noniin, löytyi se tulipaikkakin. Tää onkin sit salainen. Sain kodan käyttöön täks yöksi. Kartta sinne. Jatkuu.
Nyt mulla on sitten oma vuori. Viitaten siihen Mäntyharjun repovesiretkeen, kun silloin mä sain saaren, pienen saaren omaan käyttöön. Niin nyt mulla on ikioma vuori. Ja salainen semmoinen. Kyllä kannatti kiivetä toimekin. Vaikka vähän hien selkään muista. Malaan tekeen tuli hetken päästä. Vähän silmityn tähän paikkaan ja katon, että minkä puitten väliin tänne Riippumaton saisi ripustettua. Ja sit mä alan paistaa makkaraa. Alkaa olen nälkä. Siinä on Riippumatto ripustettu. Kävipä aika satumainen flaksi. Heti kun sain tuon tarpin tuohon kiristettyä, niin alkoi vettä sataa. Joo, ei paljon. Ei alkanut paljon satamaan, mutta alkoi kumminkin. Siinä se nyt on. Eli tämmönen on Riippumatto-leiri mulla. Eli on tarppi, sadesuoja. Mä vedän sen tommoseen niinku timanttimuotoon, jolloin se on helppo ripustaa. Ei tarvii kun puihin kiinni ja 2 pisteeseen maahan. Jos on tuulisempi ilma, niin sit mä käännän sen toistepäin, eli ihan niinku perus 4, jolloin sen saa suojaamaan paremmin tuulelta. Sitten se olisi vähän kuin teltas olisi enemmän. Se tää Riippumatto-setti. Tässä on monta eri osaa, eli on hyttysverkko. Mä tykkään pitää sitä aina, vaikka ei olisi itikoitakaan, niin kuin nyt. Ja sitten täällä on itse tää Riippumatto. Ja sitten on tämmönen underkiltti, alushuopa. Ja sen lisäksi täällä on makupussi. Ja nämä on nyt ihan kesätamineet, mitä mulla on. Näiden lisäksi mä oon käyttänyt yöllä, niin mulla on merinovillaset, kalsarit ja pitkähienon paikat. Sekä sukat. Mutta sukatkin mä otin viime yönä veksi, kun oli niin lämmin. Elikkä oikeastaan niinku, mikä tuossa Riippumatto-alusta tekee sen mukava homman, on se, että se on tosi pehmeä. Se vähän niinku leijuut ilmassa siinä. Ei paina juuret selkää, eikä patjakaan. Se on niinku jotenkin jännä semmonen pehmeä fiilis siinä. Ja sitten tää underkiltti, kun mullakin on tää Cumulus Selva 300, niin tää on untuvainen. Menee tosi pieneen tilaan ja tää on tosi lämmin. Ja sit toi underkiltti on tarpeeksi pitkä, niin se peittää liki kokonaan ton Riippumaton. Joten sen alle mahtuu, sen sisään mahtuu siis hyvin nukkua. Ja se lämmittää sekä päätä että varpaita. Mutta jos sua kiinnostaa enemmän tää Riippumatto-homma, niin katso tosta kortista, kuinka pystytetään Riippumatto-leiri. Eli sitten tulia tekemään kohti kotoa. Hyvää vappua. Aika mainiot vappuevät Makulihalta. Eräjormaa. No, tulihan sieltä vähän sinappia kylkeen. Olipas aika sattuma oikku nyt sitten, että päädyin tulla tänne omalle vuorelle. Tosissaan, kun tuon Riippumaton sai viritettyä tuohon, alkoi pikkasen ripottaa vettä ja nyt se sataa just ihan kunnolla.
Ei haittaa yhtään olla kodan tulilla nyt ja nauttii vappumakkarasta ja yhdestä simasta. Aika mainiot takeaway-sapuskat. Jäänä tos, just kun kärkäsin tulet laittaa tohon, niin ihmettelin, että mikä iso perhonen, kun täällä meni tuossa silmäkulmassa. Sitten se alkoi viuhahtelemaan tuossa vähän enemmänkin, niin lepakko alkoi pyöriä ympäri tässä. Äkkiä se löysi jonkun kolon tuolta seinänrakosesta, mihin se sitten sukelsi. Kotalepakkoon. Joo, mitäköhän sitä tästäkään päivästä kertoisi. Kievarin kirnulta lähettiin päivää aloittamaan ja matkaa tekemään. Kävin isännälle sanoo vielä kiitokset palvelusta. Tosissaan toi Kievarin kirnun isäntä sanoi, että se on alkamassa kehittää semmoista konseptia siihen, että melojille ja retkipyöräilijöille niin tarjoaa leiripaikkoja. Että jos on niistä kiinnostunut, niin kannattaa laittaa sinne koodi. Niin varmaan pääsette sopimukseen. Se on kyllä ihan persoonallisen näköinen paikka. Kannattaa käydä tutustumaan. Eikä ollut yhtään pöllömpi se kirnupurkerikko. Kun Kievarin kirnulta lähettiin, niin se jokireitti menikin aika pitkälti keskellä peltoja. Ja jos ei ollut peltoa, niin sitten oli taloja. Niin se oli aika, voisiko sanoa, itselle aika maisematon. Mutta se oli aika huikea sit, kun pääsin sinne Kuivajärvelle. Niin pääskyjä, ihan kymmenittäin pääskyjä lenteli siinä. Viuhto mennä ees sun taas. Toivotti kesän tervetulleeksi. Ja pari järven selkää siinä tuli ylitse melottua. Myötätuulessa oli hyvä painaa menemään, vaikka aalto oli suht korkeakin välillä. Kuivajärven meloskeli ihan päähän asti. En pysähtynyt sinne Saaren kansanpuiston laavuille, kun siellä näytti olevan porukkaa, niin annoin heidän olla siellä ihan keskenään. Jatkoin sitten ihan matkaa tonne Pyhäjärvelle ja siellä olevalle saarelle, jonka nimeä en juuri nyt muista, ja se Jaskankari. Sitten tosta Tammelan keskusta läpi pyörähiin. Sitten kävin hakee takeaway tosissaan, maistin makulihalta ja yhden siman. Taisin sanoa sen. Ja nytten täällä sitten omalla vuorolla. Kuunnellaan sadeen ropinaa kodassa vähän aikaa. Ja sit kun alkaa silmä luppamaan, niin sit painellaan tonne riippumattoon nukkumaan. Kuunnelemaan lisää sadeen ropinaa. Joten katsotaan sitten mitä huominen tuo tullessaan. Fillaripäiväkirja kuittaa näihin tunnelmiin ja näihin makuihin. So.